Moikka kaikille! Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa aiheena on siis UF-lähettilään My Week. Ja me ollaan tää viikko Kaisan kanssa reissussa tuolla Lapin suunnalla. Eli lukiovierailujen lisäksi sitten tehdään vähän koulujuttuja siellä, kun ehitään. Ja muutakin tällaista höpsötellään. Kyllä. Eli tällä videolla me näytetään vähän, että mitenkä koulun ja työnteon yhdistäminen UF-lähettiläälle onnistuu. Me lähdettiin tänään siis aamulla 9 jälkeen ajamaan Joensuusta. Unohdettiin tehdä intro siellä Joensuussa, joten teemme tämän nyt sitten täällä Oulun tietämillä. Eli siis voiton puolella ollaan. Tässä on vielä semmoset noin pari tuntia sinne Tornioon, missä meillä on huomenna sitten eka keikka, parin tunnin standi. Ja siitäpä sitten jatkuukin seuraavaksi tiistaina yli Tornioon. Nyt meillä on Tornion yhteislyseon lukion standeilu ohi ja se oli meidän tämän päivän ainoa työkeikka. Ja koska kellohan on vasta 1, niin me tässä sitten päätettiin... Kirkkokatu kohti kauppakatu. Joo, meillä on navikko päällä myöskin. Me ollaan siis menossa Haaparantaan, Ikeaan. Siellä tosiaan meidän seuraava määränpää näkyykin. Huonosti. Eli seuraavaksi ohjelmassa vähän Ikea-shoppailua ja Pohjoismaiden suurin karkkikauppa. Jee! Tien päällä. Ikeassa käyty, Pohjoismaiden suurimmassa karkkikaupassa käyty ja tankattukin on auto. Ruotsin puolella käytiin kahvilassa. Kyllä, eli itse mekin olemme tankanneet. Ja nyt matka jatkuu kohti Ylitorniota. No niin, täällä tosiaan ennen kuin mennään töihin tänään, niin tehdään gradua tuolla puolen. Ja tällä puolen sitten haetaan työharjoittelupaikkoja tässä. Pidettiin juuri esitelmä täällä Ylitorniolla. Esiteltiin vähän lukiolaisille meidän koulutustarjontaa ja yliopistoelämää. Ja nyt opiskelijat ovat täällä tunnilla, mutta me jäätiin pitää vähän standia, että odotellaan, että kohta alkaa välkkä. Niin, matka jatkuu taas kohti pelloa. Täällä on kyllä aivan törkeen kauniit maisemat. Tosi hyvät ja meille etelän tytöille eksoottiset maisemat. Selkeä taivas. Niin aurinko paistaa ja pakkasta on miinus 22. Aivan tosi kaunista. Edelleen toivotaan poroja. Kyllä, niitä ei ole näkynyt vielä. Täällä hotellihuoneessa käy oikein kova ja aggressiivinen naputus, kun molemmat hakee harkkapaikkaa. Eli kun mäkin aamulla tein gradua, niin nyt mä sit haen näitä harkkapaikkoja. Keskiviikkopäivä on jo ihan iltapäivä, kello on kohta 3. Just lähdettiin tuolta Pellon lukiolta. Nyt ollaan sit matkalla kohti Kolaria. Me mennään Ylläkselle hotelliin. Ja huomenna on sit Kolarin ja Kittilän lukio. Meillä oli tosiaan esittely siellä Pellon lukiolla niin myöhään tänään, että me kerittiin koko aamu ja aamupäivä sitten opiskella. Ja hakea harkkapaikkoja. Ja hakea harkkapaikkoja, kyllä. Joten me päätettiin sitten, että tänään me pidetään vapaa-ilta, eli me ei opiskella eikä haeta harkkapaikkoja, vaan me mennään kuntosalille! Ja sen jälkeen vähän saunotaan, syödään, mennään.
mennään 8:30 luultavasti nukkumaan. Kyllä. Tämä on aika rankkaa tää reissuelämä. Et me ollaan koko viikko oikeastaan oltu valmiita menemään nukkumaan jo 8:30. Että vaikka ei niinku tekisi yhtään mitään muuta kuin istuisi autossa, niin kyllä sekin on yllättävän väsyttävää. Kyllä. Onneksi on hyvä matkaseura. Tänäänkin tosiaan pidettiin 1.5 tunnin esitelmä, mutta siihen kyllä sisältyy sitten se, että meidän pitää olla yhteydessä näihin lukioihin, niiden opoihin, sovitella aikatauluja. Paljon tähän liittyy kaikkea hommaa, mitä pitää tehdä ennen kuin me edes päästään tänne niin lukiolle asti. Poro-update. Ei ole näkynyt poroja vieläkään. Huomenta. Nyt on torstai. Tänään ollaan sitten vierailemassa Kolaarissa ja Kittilässä. Ja tajuttiin eilen, että nyt ollaan pohjoisimmassa, missä tullaan käymään tällä reissulla. Ja tässä sitten periaatteessa alkaa kotimatka. Kyllä. Me ollaan taas tien päällä hyvin syödyn aamupalan jälkeen. Vähän liiankin hyvin syödyn aamupalan jälkeen. Kyllä, ja söin ehkä eilenkin illalla vähän liikaa, mutta ei se mitään. Ruoka on hyvää ja syöminen on kivaa. Nyt jo tien päällä taas. Aamulla oltiin Kolarin lukiolla, pitäisi esitelmä, ja nyt äsken oltiin Kittilän lukiolla. Oli ihan sika hyvät esitelmät. Oli. Hirveän hyvä yleisö. Tykättiin. Ihanaa, kun kävitte kysymyksiäkin meiltä. Hirveän hyvät esiintyjät oli. Meitä kyllä suuresti ilahduttaa se, että saadaan kysymyksiä. Tiedetään, että ei ollut sieltä semmoista ihan pakkopullaa se meidän esityksen kuunteleminen pelkästään. Siis meitä ei se käy sinänsä haittaa, jos ei niitä kysymyksiä tai kommentteja tule, koska luoja tietää, että me itsekin jäädään ihan tuppisuiksi, jos meiltä kysytään jotain, että haluatteko kysyä jotain tai onko kommentteja tai haluatteko antaa palautetta, koska sitä tietoa tulee niin paljon luennoillakin, että me ei tiedetä itsekään, että mitä me ei tiedetä, että mitä olisi tarpeellista sitten tietää. Niin ymmärretään ihan täysin, että jos niitä kysymyksiä nyt ei tässä niin kuin siinä tilanteessa tule, kun ollaan esittelemässä tai vierailemassa lukiolla. Kyllä ehdottomasti saa myös jälkikäteen kysyä, eli kaikki meidän somekanavat, jotka löytyy tuosta alta, niin sinne voi laittaa kysymyksiä meille tulemaan, niin me vastaillaan niihin sitten. Nyt me jatkamme ajomatkaa kohti Rovaniemeä. No niin! Nyt olisi sitten Lapin kiertue ohi ja myöskin tämä video alkaa olla lopussa. Eli tänään oli tosiaan Rovaniemellä Ounasvaaran lukio ja Lyseon puiston lukio. Tämä on kyllä mennyt tosi nopeasti tämä viikko. Että Jussissa ruvettiin miettimään, että eihän siitä ole kuin muutama päivä, kun aloitettiin tämä reissu. Ollaan käyty Mielläkö lukiolla käytiin? 7:llä? 7 tässä taisi tulla. Joo. Niin. Joo, siis kauhean paljon on ehtinyt sattua ja tapahtua. Kyllä, mutta huippureissu takana ja aivan mahtavaa. Ja saatiin jopa ehkä tehtyä jotain asiallistakin, haettua arkapaikkaa ja tehtyä gradua. Ja vähän esiteltyä yliopistoa, eli tehtiin töitäkin. Tehtiin myös töitä tässä viikolla, eli kyllä se on mahdollista. Työnteko ja opiskelu. Kyllä, me ollaan vielä kavereita tässä tämän viikon jälkeen. Kyllä. Jees, mutta tämä video oli tässä. Tosi kiva, kun katsoit tämän videon. Muista aina peukkua tälle videolle ja tilata meidän kanava jostain tästä ehkä. Ja tuossa alhaalla löytyy kaikki meidän web-lähettiläiden sometilit ja hyödylliset nettisivut. Niin me ihmeessä tsekkaan ne siitä. Ja kiitos ja heippa! Blumpareita, blumpareita! Pojat lähettiläiset. Kyllä vaan täältä kotimaastakin löytyy. Vaikka ne on jonkin Ruotsin puolella. Opiskelu.
vaan siis, että oli tosi... UF-lähettiläänä, vaikka tosiaan onkin näitä työhommia ja sitten pitää totta kai opiskella vielä siinä ohessa, niin kyllä tämä minun mielestä rikastuttaa hyvin paljon opiskelijaa ja ihmisen elämää. Että tässä tosiaan on tutustunut ihaniin uusiin ihmisiin ja on ollut kiva heidän kanssa sitten reissata ja ylipäätänsä reissata ihan ympäri Suomea. Että tosi hauskaa duunia, että on tässä muitakin etuja, tosi hyvää työkokemusta ja pääsee kokemaan vähän erilaisia työtehtäviä kuin aiemmin.